nettiosoite, joka jaetaan organisaation nimeämille yhdyshenkilöille, ja he voivat sitten oman harkinnan mukaan jakaa sitä organisaation sisällä. Tämä ei ole julkinen, mutta täällä ei ole mitään semmoista tietoa, semmoista salattavaa, että meillä olisi erillinen salasana, koska samat henkilöt sitten sen salasanankin jakaisi, joten niin tämä on THL:n käytössä oleva yhteistyötila. Ja ne, jotka ulkopuolisena tätä seuraa, katsoo yhteistyötilaa, niin he pystyvät tänne kommentoimaan, mutta te ette pysty mitään materiaalia poistamaan. Et siinä suhteessa te pystytte ihan rauhassa täällä seikkailemaan ja selaamaan näitä. Ja mikäli siellä on jotain ongelmia, että jotkut sivut eivät näy, niin mielelläni otan siitä palautetta, koska nyt kun täältä katsottiin, niin ikävä kyllä pelkästään PDF-nä nämä tiedostot ja kuvat näkyvät kaikista parhaiten. Eli siinä suhteessa, että jos te omissaan koulutuksissanne tarvitsette PowerPoint-pohjana tai jonain muuna pohjana näitä esityksiä, niin pyytäkää ihmeessä, mielelläni autan. Ja nämä yhteistyötilan, nämä sivuotsikot, ne sivuosoitteet, mitä täällä on, niin täältä löytyy koulutusmateriaalit ja tapausharjoitukset, sairaaloiden tunnukset, usein esitetyt kysymykset, lista teho-osastoista, käsikirjat ja lomakkeet sekä ohje kyselylomakkeiden palautuksesta. Ja tämä koulutusmateriaali ja tapausharjoitukset jakautuu sillä tavalla, että täältä löytyy tämän koulutuspäivän aikana esitetyt kaikki materiaalit. Ne vielä korjataan ne muutamat ennakkotehtävät sinne, niin kiitos vielä kommenteista. Mutta käytännössä täältä löytyy nämä samat slaidit ja nämä tapausharjoitukset, niin ennakkotehtävät vastauksineen kuin sitten nämä itse tapausharjoitukset. Ja sitten täältä vielä löytyy näitä mahdollisia muita esityksiä, mitä tämän päivän aikana on käyty läpi. Sairaaloiden tunnusten osalta löytyy kaavio, missä on hyvin pientä pränttiä, mutta kun sitä sitten joko tulostamalla tai selaamalla lähemmin, eli zoomaamalla, löytyy nämä organisaatiot. Organisaation topikoodi, EARS-netissä käytettävä laboratorio, mikrobiologia, numero, jos teillä on tieto, että numero on muuttunut tai se ei ole oikea, otamme sen mielellämme vastaan. Ja toisaalta täällä on muutamia kysymysmerkkejä semmoisista, joista meillä ei ole tietoa, eli jos teillä on tieto, niin otamme senkin mielellämme vastaan. Ja lisäksi täältä löytyy nämä yhteyshenkilöiden yhteistyötiedot, eli nämä on niitä, mitä sitten, jos tulee jotain päivitettävää, otan ne vastaan. Outilla oli kommentti tähän. No niin, mä oikeastaan tässä kaikki ei ollut paikalla siinä sairaanhoitopiirien neuvottelupäivässä eikä FIRE-päivässä, niin mä oikeastaan se, että kun sä viittasit näihin tähän FIRE-laboratorioihin ja näihin koodeihin, niin miksi nekin on täällä listalla on se, että FIRE-laboratorioista, jotka osallistuu EARS-nettiin, eli raportoi sinne niitä resistenssitietoja veriviljelyaureuksesta ynnä muista pöpöistä, niin periaatteessa siellä kysytään näitä sairaalatietoja ja meillä on nyt tavallaan tavoitetilana tämä, että he saisivat ne tiedot kerättäisiin tässä samassa yhteydessä, ettei niitä tavallaan kyseltäisi niiltä laboratorioilta erikseen. Että se on se taustatieto. Eli näitä tietoja, mitä tavallaan me nyt vaan teiltä saadaan, hoitopäiviä ja niin edelleen, niin periaatteessa tavallaan ne sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin nämä linkataan sinne laboratorioihin ja todella, niin kuin sanottu, niin raportoidaan sinne Tukholman tautikeskuksen sen EASnetin puitteisiin. Ajatus on vaan lähinnä se, että ei niin kuin vaivata tahoja montaa kertaa samoja asioita kyselemällä. Että tästä on nyt tavallaan niin kuin kyse, että tiedätte, mihin sitä käytetään. Että näitä on kysytty periaatteessa näiltä FIRE-labroilta vuosittain näitä samoja asioita, ja ajateltiin, että niitä ei tarvitsisi nyt kysyä, että nyt saadaan täältä. Hyvä. Jatketaan tätä yhteistyötilan läpikäymistä, eli täältä löytyy osio usein esitetyt kysymykset, ja tänne me laitetaan näitä kysymyksiä vastauksineen, ja se myös sitten viitataan, että mistä käsikirjan sivulta mahdollisesti aiheesta löytyy, tai että mitä aihealuetta ylipäätänsä tämä kysymys koskee, niin silloin pystytte hyväksi käyttämään näitä, koska kuten kävi tässä jo esille, eli nämä useimmat kysymykset koskettaa teistä useampia. Lisäksi täältä löytyy
Suomen tehohoitoyhdistyksen sivulta olema tieto näistä teho-osastoista, ja sitten tänne tulee myös tieto noista NICU-osastoista sitten, kun olen saanut sen valmiiksi. Käsikirjan ja lomakepuolelta löytyy tietenkin nämä meidän julkisivulla olevat käsikirjat ja myöskin lomakkeet, paitsi että täältä nämä lomakkeet löytyvät omina kokonaisuuksina. Eli jos haluaa erikseen osastolomakkeen, potilaslomakkeen sekä sairaalatiedot sivut 1-3 tulostaa, niin ne pystyy tätä kautta tekemään. Ja täällä nämä ovat PDF-tiedostoina, jolloin täältä pystyy tulostaa. Ja kyselylomakkeiden palautuksesta. Täältä löytyy postitusosoite ja muistutukseksi vielä, että 15. joulukuuta mennessä mielellään sitten palautetaan. Tokihan niitä saa sitä mukaan, kun niitä tulee valmiiksi, niin palautellaan. Että sitä me ei haluta, että kaikki postittaa silloin itsenäisyyspäivän jälkeen, vaan että sitä mukaan, kun sairaalat tulevat valmiiksi, niin ihan rauhassa saa postitella. Tässähän tämä nyt sitten tärkeimmät on. Niin, mä en nyt ihan tarkkaan muista, mutta että minkä verran meille niitä yhteydenottoja tavallaan viimeksi tuli, kun siinä oli periaatteessa Tommi, hän on tosiaan siellä Tukholmassa, joka tätä viimeksi oli vastaanottamassa, että minkä verran sitä täydennettävää oli. Mutta sen mä itse muistan tarkalleen, että me jouduttiin joitain sitten sellaisia sairaaloita, joissa oli hyvin korkea infektioprevalenssi tai sitten ihan hirveän matala, niin näihin me tavallaan otettiin yhteyttä, että periaatteessa mistä. Niin kuin, että se on todellista, ettei tule niin kuin ihan sopaa. Ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin meillä ei ole tässä ihan tarkalleen merkittynä niitä pakollisia kenttiä. Et mä rupesin niin kuin miettimään periaatteessa sitä, että meidän pitäisi varmaan tuonne Exanettiin periaatteessa laittaa ne pakolliset kentät, koska se olisi taas sellainen asia, että periaatteessa että se olisi kiva, että te se numerointi tapahtuu nyt, miten tapahtuu, mutta että te numeroisitte ne ja sitten ennen lähetystä katso sitten kuitenkin periaatteessa tavallaan se, että ne kriittiset kentät on täytetty, ettei sitten se homma, ettei tule turhaa soittelua niistä. Se on ihan selvää, että jotain soittelua aina tulee, jotain ei saa selvää tai jotain muuta käsialasta tai mikä se nyt sitten onkaan, mutta me voitaisiin tätä vielä ehkä selkiyttää, että mitkä kohdat te katsotte, että nämä on, niin, koska siellä ne kaikki kentät ei ole pakollisia. Tässä on niin kuin meille homma. Meille homma, mutta välitetään Exanetin kautta niin kuin ne kentät, jotka te tarkistaisitte kaikista lomakkeista ennen lähettämistä, niin sitten vältyttäisiin joltain sählingiltä. Se, mitä myös me toivottaisiin teiltä, niin kuin Outi tässä päivän aluksi kertoi, niin sitä ajankohtaa, mihin te sijoitatte, ajoitatte teidän tutkimuksenne. Me mielellään kootusti otettaisiin se jo etukäteen tietoon ja erityisesti sen osalta, että kun me tehdään tätä validaatiotutkimusta, niin 5 sairaalan mukaan tullaan 50 potilaasta ottamaan. Riittäisikö meille, että me tiedettäisiin viikko? Viikko riittää. Niin. Kun me tiedetään, että maanantai tai ei suosita, niin tiistai, perjantai, jos me saataisiin niin sairaalalta, että millä viikolla tai millä viikoilla te sitä teette, niin tällä tarkkuudella, niin jos Dinalle toimittaisiin tämän silloin, kun teille selviää se tarkempi aikataulu, mutta ei tosiaan päivän tarkkuudella, viikon tarkkuudella niin kuin alustavasti varmaan pärjätään. Joo, viikon tarkkuus on riittävä kyllä. Että. Mutta toimittakaa se. Mä rupesin miettimään, että onko semmoinen tieto, että me voitaisiin kerätä se tuonne Extranettiin johonkin. Että he itse kirjoittaisivat sinne Extranettiin. Niin. Onko sinulla semmoista taulukkoa, johon se laitettaisiin, onko se yksi välivaihe vähemmän vai otat sä vastaan niitä missä muodossa tahansa? Sanotaan näin, että mä mielelläni turvallisimmin toimisin sillä tavalla, että tulee mulle sähköpostiin, vaikka se työllistää mua enemmän kuin että kun meillä on avonainen wiki täällä, ketä pystyy muokkaamaan, poistamaan ja lisäämään sinne. Onko vielä kysymyksiä? Me nyt ollaan kuitenkin tiiviisti varmasti yhteydessä. Mulle on niinku kantautunut korviin, että onko se sitten HUS-HYKS vai käynnistää lokakuun puolella tai tekee pääasiassa lokakuun puolella, koska koko HUSia? Vai? Se on HUSissa ja varmaan työllässäkin.
suurin osa kuuvaihteessa, okei, molemmin puolin, okei. Anne? Ota ylös. Ota ylös. Niin, että viikko kaksihan tässä muutenkin on sanottu, että... Mm. Ja tosiaan tämä viikko kaksi, niin kyllä mä muistan, että jossain tehtiin kuukauden sisään, että iso paikka, ettei tämä nyt ole niin, ei se siihen kaadu, nämä on tämmöisiä suosituksia. Se on se just, että miten me tämä sairaala määritellään, että sairaala määritellään, tehdään viikon kahden sisällä, niin se on sitten kiinni, että puhutaanko me tästä yksiköstä vai siitä koko kokonaisuudesta, että se on, sen takia mun mielestä tässä voi olla kyllä joustoa. Dina laittaa niitä muistilapulle. Voi olla, että niitä joudutaan sitten vielä tarkistamaan. Sehän voi tehdä jonkun listan ja se voi käydä tavallaan tarkistettavana sitten jossain vaiheessa. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on ihan teidän oma asia, että miten järjestelette. Mutta tosiaan niin kuin tämän validaation tiimoilta, niin me sitten otetaan yhteyttä niihin sairaaloihin, joiden aikataulut meille sopii. Ja sitten me teitä suostutellaan, että saaks tulla. Kertokaa vielä, mistä tuonne pääsee. Oliko se siis niin, että se linkki lähetetään. Joo, Irma teidän organisaatiosta, mutta yhdyshenkilöt, ketkä organisaatiot on nimennyt, saavat sähköpostia ja heidän kautta sitten tulee. No se riippuu siitä, että koska me saadaan tämän päivän esitysvideot, eli tämä yhteistyötilahan on nyt jo käytössä, että mä voisin antaa se osoitteen, mutta me ajateltiin, että mä koko ajan lähetän teille sähköpostia. Joo, tulee kaikki kerralla sitten. Asia. No varmaan tällä viikolla seuraavaan viikon alussa, viikon sisään. Niin, viikon sisään kyllä. Joo, se riittää teille. Joo. Hyvä. Joo. Vielä. Olisiko sitten, onko sulle tullut viestejä, Dina? Ei ole tullut viestejä enää, että kiitän kaikki etänä seuranneita ja sitten paikalle tulijoita, että aktiivisuudesta. Kiitos vaan ja tosiaan niin kuin sanot, onnea matkaa ja todella niin kuin sanottu, niin ollaan yhteydessä ja sitten järjestetään se palautetilaisuus. Joku vähän tämän tyyppinen varmaan, että tämmöinen lyhyt päivä, niin käydään läpi niitä tuloksia sitten, kun hommat on tehty.